Opu Academy päätti kieltää miesten tasa-arvoa käsittelevän seminaarin omalta kampusalueeltaan mukaan halventavana ja loukkaavana. Alkaa haiskahtaa fasismi. Ai miten niin? Otetaanpa selvää. You the people have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Muistatteko, kun viime viikolla Helsingin Sanomien artikkelissa Tampereen yliopiston mediakulttuurin professori Mikko Lehtonen yleen katsoi huolia miesten sananvapauden kaventumisesta leimaamalla ne miesjurnutukseksi? No, sanomattakin oli selvää, että niin moni oma elämänsä tasa-arvoaktiivi riemuitsi uudesta seksistisestä ja alentuvasta sanasta. Ja yltyi ivallisesti kyselemään, että missä sitä miesten sananvapautta mukaan olisi kavennettu ja kuka mukaan estänyt miehiä sanomasta mitään. Ja pari päivää myöhemmin Opu Academy sitten tarttu tuumasta toimeen näyttäen esimerkkiä siitä, että miten tämä Akatemian eräillä osa-alueilla muhiva totalitaristinen liikehdintä todella uhkaa tuhota kampuksilta niin sananvapauden kuin akateemisen vapaudenkin, erityisesti miehiltä. Kyse on Opu Academyn kampuksella kansallisena miestenpäivänä järjestettävästä seminaarista nimeltään Tasa-arvo miesnäkökulmasta provosoiva itsestäänselvyys. Tämän seminaarin nimen todenperäisyyttä ei olisi voinut paljon räikeämmin alleviivata kuin kieltämällä miesten tasa-arvoseminaari liian provosoivana ja laitoksen arvojen vastaisena. Tämä tapahtuma oli kutsuttu laajalla skaalalla väkeä muun muassa feministijärjestöistä sekä yksi männävuosien kuumimmista homoikoneista Army of Loversin Alexander Bard. Samassa tapahtumassa aiottiin näyttää Cassie Jane dokumenttielokuva The Red Pill Movie, joka kertoo miesten tasa-arvoliikkeestä Yhdysvalloissa. Ja niinpä, muutaman opiskelijan ja henkilökunnan edustajan muodostama porukka vaati tilavuokran ja tapahtuman peruuttamista Opu Academyn kampuksella. Syynä oli muun muassa se, että Bard on vaatinut MeToo-kampanjan aktiiveja noudattaa oikeusvaltioperiaatetta, jottei syyttömiä miehiä tuomittaisi ilman todisteita. Samoin karvoja oli nostattanut Red Pill-elokuvan väitetty feminismivastaisuus ja rahoituskytkökset äärioikeistoon, vaikka Jay itse on tunnustava feministi ja maksoi projektinsa omista rahoistaan sekä joukkorahoituksella. Tämän seminaarin juontajaksi ja moderaattoriksi oli kutsuttu Yle-Svenskan toimittaja Bettina Sogum, joka ei ottanut uutista peruutuksesta kovinkaan ilomielisesti vastaan. Itse asiassa Sogum paljasti, että tähän miesten tasa-arvoa käsittelevän tapahtuman oli kutsuttu keskustelijoiksi myös feministejä, joista maltillisimmat oli luvannut osallistua, mutta sittemmin peruuttaneet tulonsa, kun äärifeministinen Geheime Kampuspolizei oli herännyt ja alkanut masinoida tapahtuman kieltämistä. Sokkumin mukaan Opu Academyn ajatus poliiseille ei kuitenkaan ollut ongelma esittää miesten tasa-arvoa käsittelevän paneelin osallistujaksi ruotsalaista äärifeministiä, joka on julkisesti sanonut miesten olevan sairaus. Sokkum myös sanoi, että Ylen journalisteja on häiriköity feministiaktivistien toimesta. Aika erikoista ottaen huomioon, että nettihäiriköintiä on kolmannen aallon feministien juhlapuheessa pidetty yhtenä patriarkaalisen sorron julmimmista työkaluista. Meidän ajalle tyypillisesti Opu Academyn johto alistui näiden pari äänekkään valehtelijan eessä lähettäen ympäri maailmaa signaalin, jonka mukaan oikeusvaltioperiaatteen kunnioittaminen, akateeminen väittely sekä tutkiva journalismi on niin suuria uhkatekijöitä, että niiden pääsy oppilaitoksen tiloihin on estettävä. Toki yksityisellä toimijalla tulee edelleenkin olla oikeus valita, että millaiseen toimintaan tiloja antaa käyttöön, mutta Opu Academy on julkista rahoitusta saava oppilaitos. Sillä ei tule olla mitään oikeutta estää akateemista keskustelua tiloissaan nyt esitetyillä perusteilla. Toki, jos Opu Academylta vedetään kaikki julkinen rahoitus pois, niin siinäpähän sitten syrjivät sukupuolen perusteella sen, minkä haluavat. Mä tiedän, että näiden aktivistien joukko on marginaalisen pieni, ja niinpä mä toivonkin, että Akatemian edustajat ottaa nyt näkyvästi kantaa tähän asiaan. Opu Academyn johdolta voisi esimerkiksi vaatia täsmennystä sille, että mikähän miesten tasa-arvossa on niin halventavaa ja loukkaavaa, että asiasta keskusteleminenkin pitää kieltää kampusalueella. Sen valtavan akateemisen enemmistön, joka vielä arvostaa totuuden etsimistä avoimen keskustelun kautta, on nyt viimeistään herättävä todellisuuteen ja estettävä akatemian valuminen näiden kolmannen aallon feministiaktivistien ja muiden fasistien käsiin.
Koska jos tälle asialle ei tehdä nyt mitään ja akatemia politisoituu Yhdysvalloista nähdyllä tavalla, niin mitä meille jää jäljellä? Ei yhtään mitään muuta kuin ajatuspoliisi, joka tuhoaa akateemisen vapauden ja sananvapauden. Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, vapautta rakastava espoolainen ja kokoomuksen kansanedustaja ehdokas Uudeltamaalta. Jos nää haluat jeesata mua matkalla eduskuntaan, niin muistathan käydä tykkäilemässä ja seurailemassa mun somekanavat sekä vinkata myös sun kavereilles ympäri Suomea, erityisesti Uudeltamaalla. Mun markkinointi perustuu paljolti viestin leviämiseen sosiaalisessa mediassa ja puskaradiossa, joten sun apu hyvän sanan levittämisessä on avainasemassa. Usko tai älä. Tähän videoon liittyvät kysymykset ja kritiikin nää voit jättää alla olevaan kommenttikenttään. Ja jos haluat tehdä yhteistyötä eduskuntavaaleihin liittyen, esimerkiksi pyytää mua puhumaan jonnekin tai liittyä osaksi meidän huippua vaalitiimiä, niin otata yhteyttä sosiaalisessa mediassa tai lähetä sähköpostia osoitteeseen terestroika2019@gmail.com. Kiitti tuesta ja palataan pian asialle. Se on moro.